Arianto ja Matias, kun sut lautailu on riemukas. Jokea pitkin Kalajoelle, me otan niin perkeleesti. Mikä miksi? Nimenomaan. Mun mielestä tää on ihan siisti. Vielä. Se on 30 tuntia tällä vaan. 10 kilometrin välein juon kalja. Vielä on kuule tosi hauska. Katsotaan millä ruppee hymyyn hyötyä. Kuka meillä on navigaattori? No, olisiko meidän pitänyt vittu kääntyä vasemmalle siitä? Hyvä, jos me päästään kirkkorantaan. Menee idea tää on. 30 tuntia täytyy vissiin meloa. No miten on? Mennäänkö me sitten tuota kautta vai tästä? Aika hieno. Ei ollut petoa joka nielas, 3 kuningas on patoa nielas. Oi. Polovisärki. Tuutteko mukki? Ettekö? Saatu. On vähän ääni mennyt. Kestääkö Mati? Mitä? Nivalaa. Tää on meidän voimapiisi. No niin, ensimmäisenä tässä meillä on Matiks. Vittu mikä työmaa, mä luulin aivan toista, kun pojat sanoi, että lähdetään Kalajoelle suppilauttoilla ryyppäämään. Oltais oltu jo siellä. Minä haluan autolla mennä. Ei. No niin, ja siinä on Arto. Hirveet. Mikä fiilis? fiilis? Laittaa hyvää fiilis. Ruokaa pitää syödä, että jaksaa, ei muuten jaksa. No ei jaksa. Ei jaksa. 114 tonnia tuohon viille, käykää ostaa. Se on hyvällä paikalla. Oh. Hätätilanne. Multa tippu melaan toinen paikka. Tää on aika tekemätön paikka. Tuohon betonille lasketaan. Ottasko ei oo mitään hätää. Tilanne on ehkä hallinnassa. On meillä täällä niin hauska olla. Ei lähtenyt pojat. Siinä olisi voinut käydä höpöstä. Useampi video tulee. No, ei sitten vittu ollutkaan patoa mikä me nähtiin. Ei tää ole mitään järkkiä. Koko touhus. Kyllä. Samanlaista persepaskaa tämä joki. Musta ruppee tuntumaan, että se on vittu ihan sama mistä mä menen. Mennäs hörpätä peet lauva yli saatana. Pikkusen kuumotti. Vittu tää näyttää pahaa. Juurikin Markus näin. Ennen suppailtiin saatana takaperin Kalajoelle. Takaisin. Seisaalteen. Ja seisoo. Joo vittu me akaat mennään istualteen. Ja tuolien. Oi. No niin, odotetaanpa vähän. Tonnilla mökki. Että tää on ihan kevyyttä hommat, että kaikki tähän pystyy. Että ei muuta. Voiko kokeilemaan? Tää on ollut täällä jo 10 vuotta, perkele. Siinä on Arto. Terve. Saatana. Tuolla siellä on Masse. Jee. Se oli aika kokkeloo perkele. Mihin meidän pitäisi tuosta mennä? Tuo oli varmaan viimeinen. Vielä on patjansa eli. Joko tekee meille, että me on menetty. Ei vielä. Pakko olla viimeinen. Olisikohan tuo ollut viimeinen nyt? Ootko ennen kuullut? Ei mä kahtota eikä se nyt. Saatana meinaa. Olis nää vois olla viimeinen. Siirrytään Massilta vielä hyvin. Hyvä se ukkonen tuli. Ole pilli. Noin. Tää vähän aikaa kahtoo. Jos se nostaa ukoa ilman, ei sitä vittu kehtaa jatkoa. Auttaisiko mä Jamppinen sun kyvissä Kalajoen? Tehkää vittu perässä. Monenlaista vaaraa on piessä. Kyllä se lattaa. Tää kartta on paljon parempi mitä me katsottiin. Eihän tuo vittu mitään.
Katsoks jotakin pikkukakkoskarsaa sinne? Joo. No on kylmä kun vesisait tuli ja kasteli meidät ja tuuli versi iho alle. Pitäis varmaan nukkua. Mä just pistän sulle viesti. Levätään. Jos me päästään vielä ylös, niin vittu jatketaan sitten. Jamppinen tulee herättämään, kun se tuo meille puita. Täällä on joku vitun silta. Sitä ei tiedä mitä tikkuja ja keppejä siellä on. Ei oo ihan tämä päivä rakennus. Mukavaa tulla, kun se vaan tulis. Mutta kuka tämän vastaan tulee, saa tulla tänne asti. Mä se tiedän, että säkin nautit tästä taas. En nauti. Kuka ei tilannut tämmöstä. Jumalauta, nyt oli hyvä lasku. Vittu, meillä on patjassa vielä ilmatkin tallella. Tuliko damaakke? Mikä tuliko nairmujalan? Joo. Joo, ja pitää niitä olla. Ihan mukava ollut tulla vielä. Tää tuuli on kyllä persiistä. Siinä! Katsotaan miten käy. Tarkoitan menee tilauda. Tää oli varmaan viimeinen koska. Vieläkö täällä on? Nyt me ollaan taas jossakin loopissa. Sehän pitää olla viimeinen jo 2 kertaa sitten. Mittäkö tuntuu, että tää etene yhdessä? No katsotaan mennäänkö. Soitetaanko me kyyti? Okei, sillä jälkeen loppu. Tämäkö on nyt viimeinen? Kuka sillä huijaa? Kuka sanoo, että nyt on viimeinen? Hulukkonen. Onko se täällä käynyt ennen? Ilmeisesti. Kunnon miinaken. Selvittiin perkele. Ja katsotaan miten Arton käy. Niitä tuntuu viimeinen sillä ali. No mä en tiedä, en näykö kokeilla. Helpotta, kun minä jo äsken viimeiset veet. Mulla on 1 vissy vielä jäljellä. Hei! Siinä oli varmaan viimeiset kosket ja sillat. Kylmä kalja on. Ollaan me 7 kilometriä jo tullut.